Joo, eli perusteilla ollaan. Helsingin on tulossa uusi boutique-hostelli, joka paitsi tarjoaa laadukasta ja elämyksellistä majoitusta sopuhintaan, niin myös työpaikkoja kehitysvammaisille ammattilaisille. Ja tässä olemme me, naiset hankkeen takana. Kuva on otettu 10 vuotta sitten. Olimme juuri silloin muuttaneet Jyväskylään, aloittaneet sosionomiopinnot Jyväskylän ammattikorkeakoulussa. Me tutustuttiin ja ystävystyttiin heti opintojen alkupäivinä. Ja aika pian muutettiin sitten kämpiksiksi Jyväskylän keskustaan. Ja meidän opiskelijaelämä siellä oli just semmoinen sopiva sekoitus opiskelua ja opiskelijarientoja, kuten esimerkiksi tässä me oltiin opiskelijajärjestön mukana pubirundilla. Me suuntauduttiin molemmat meidän opinnoissa erityiskasvatukseen ja vammaistyöhön. Eli vaikka sitten meidän kämppissuhde jossain vaiheessa muuttui itse asiassa naapurisuhteeksi, niin meidän luokkakaveruus kuitenkin säilyi sitten opintojen loppuun asti. Ja ihan opintojen lopussa me lähdettiin Prahaan tekemään yhteistä opinnäytetyötä. Me tehtiin siellä esteettömyyskartoitusta liikuntarajoitteisille turisteille. Se oli itse asiassa meidän ihan ensimmäinen yhteinen ulkomaanmatkamme ja siitä tämä meidän yhteinen matkailuharrastus sitten kunnolla pääsi alkamaan. Tämä kuva on otettu meidän kimppakämpästä Prahassa, jossa asuttiin muutama kuukausi. Ja me tultiin sieltä Prahasta sitten Suomeen viimeisteltiin ja palautettiin meidän oppari ja sitten siitä kauhean intoutuneena päätettiin, että paukastaa uudestaan sinne Prahaan juhlistamaan sitä asiaa. Ja tämä kuva on sitten juuri siltä reissulta, kun myöskin hyvin hetken mielijohteesta päätettiin, että me tarvitaan ehdottomasti tämän kunniaksi myös matchaavat tatuoinnit. Niin meidän molempien oikeassa jalkapöydässä lukee Zmijov, joka oli meidän kotikaupungin osa siellä Prahassa. Ja sitten kun siirryimme opiskeluista työelämään, niin myös tämä matkailuharrastus helpotti huomattavasti, koska oli sitten yhtäkkiä paljon enemmän rahaa ja myös aikaa käytettävissä tähän reissaamiseen. Tämä tuli meille molemmille hyvin tutuksi näkymäksi, koska reissattiin molemmat yhdessä ja erikseen ympäri maailmaa. Ja usein nämä meidän yhteiset reissut suuntautui tuonne latinalaiseen Amerikkaan. Sinne palattiin aina kerta toisensa jälkeen. Siellä meidän suurin rakkaus oli ehkä Guatemala, ja olikin. Ja tällä reissulla me oltiin vuokrattu muutamaksi kuukaudeksi sieltä Guatemalasta semmoinen ihana tönö Tulivuorijärven rannalta. Ja sieltä käsin me sitten matkustettiin ympäri Guatemalaa ja nähtiin kaikkea ihmeellistä, kuten esimerkiksi nämä Tikalin maijarauniot, joita me kiivettiin tuonne korkealle ja oikein ylitettiin itsemme. Meidän reissuissa yleensä yövyttiin hostelleissa ja sieltä tämä hostelliajatus alun perin lähtikin, kun haaveiltiin aina, että minkälainen hosteli itse perustettaisiin. Sitten ympäri maailmaa käytiin eri majapaikoissa vähän ottamassa mallia, että millainen olisi hyvä hostelli. Tämä on yksi hauskimmista, missä ollaan oltu, tämmöinen omilla jaloilla seisova tönö Kambodžan Kambodžissa. Näiltä reissuilta me palattiin aina sitten Jyväskylään elämään sitä meidän perusarkea. Se oli aiemmin ollut opinnot, mutta opintojen jälkeen se sitten vaihtui tämmöisiin monipuolisiin vammaisalan työtehtäviin. Ja tokikaan me ei haaveiltu mistään vakituisista työsuhteista niin kuin moni muu, koska semmoinen olisi saattanut tulla esimerkiksi sen reissausharrastuksen tielle, eikä se nyt olisi tietenkään sopinut. Näitä meidän Suomen työpätkien jälkeen sitten aina palkittiin itsemme ja lähdimme säästyneillä palkkarahoilla maailmalle, yleensä aina yhdessä. Yleensä pyrittiin olemaan reissussa mahdollisimman pitkiä aikoja kerrallaan. Ja sitten hyvin tärkeää meillä oli, että ajoitettiin nämä reissut aina sillä tavalla, että päästiin olemaan talvet pois Suomesta ja jossain mukavammassa ja lämpimämmässä paikassa. Ja sitten taas toisaalta, kun me oltiin aina talvet ulkomailla, niin se tarkoitti sitä, että me oltiin kaikki Suomen kesät ihanasti Suomen suvessa ja tietenkin töissä hyvin tiiviisti kiinni, mutta kyllä meillä sitten jäi aikaa tämmöiselle yleiselle löllöilylle, niin kuin tässä kuvassa. Nautittiin letkeistä kesäpäivistä monesti jomman kumman partsilla ja juuri tämmöisen letkeän koireen rapsuttelu ja jätskin syönti partsipäivän aikana me keksittiin meidän idea myöhostellista. Tämä ideahan on aivan mainio, koska myöhostellissa me pääsemme yhdistämään meidän ammatillisen osaamisemme, kehitysvamma-alan ja sitten rakkaimman harrastuksen eli matkailun. Me halutaan olla yhteiskunnallisesti merkittävä toimija. Meidän tapauksessa se tarkoittaa sitä, että me palkkaamme kehitysvammaisia ammattilaisia ihan oikeisiin palkkatöihin, heidän kun on muuten tosi vaikea työllistyä normaalille työmarkkinoille. Me yritettiin aluksi saada tämä hostellihanke tapahtumaan Jyväskylässä, jossa me tämä koko juttu keksittiinkin.
Ja me otettiin meidän ensimmäiseksi työntekijäksi meidän yhteinen ystävä Sulo, ja siinä on myös hostellikoira Ruskakuvassa mukana, mutta me valitettavasti jouduttiin sitten tulemaan siihen lopputulokseen, että ei ole meille tiloja siellä Jyväskylässä saatavilla, että se näytti aivan mahdottomalta, joten haikein sydämin sitten hyvästelimme paitsi Jyväskylän, niin myöskin sitten Sulon, joka jäi jatkamaan opintojaan sinne. Ja niinpä me sitten viime kesänä otimme, pakkasimme kamat ja muutimme Jennun kanssa Helsinkiin hostellihankkeemme perässä. Ja se oli varsin fiksu ratkaisu, koska Helsingissä, no Helsingissä vielä enemmän kuin Jyväskylässä on tarve laadukkaalle budjettimajoitukselle. Täällä kuitenkin matkailijamäärät kasvavat vuosi vuodelta, majoitusta on kovin vähän saatavilla. Ja täällä on myös se hyvä puoli, että noita toimituloja on huomattavasti enemmän tarjolla kuin mitä Jyväskylässä oli. Ja onkin ollut. Ollaan päästy tämmöisiä suuria suunnitelmia ja haaveita rakentelemaan, joskin tähän mennessä kaikki on lopulta aina ammuttu alas, koska meillä ei ole vieläkään löytynyt sitä meidän lopullista toimitilaa. Mutta tosi lupaavalta näyttää. Tämmöisiä hommia meillä on tälläkin hetkellä meneillään ja toivotaan, että pian päästään kirjoittamaan nimeä vuokrasopimukseen. Hostellin perustaminen on aikamoisen kallista hommaa, joten me päätettiin hankkia osa meidän alkurahoituksesta joukkorahoituskampanjan avulla. Koko viime kesä meni aika tiiviisti joukkorahoituskampanjan valmistelussa. Tässä ollaan kuvaamassa meidän kampanjan musiikkivideota Helsingin suvessa. Ja hieno musiikkivideo siitä tulikin. Meidän tavoite tälle joukkorahoituskampanjalle oli aika kunnianhimoinen. Nimittäin, jotta me saataisiin sopivan kokoinen pankkilaina, niin meidän piti kerätä vähintään 20 000 euroa. Ja niinpä me sitten parin kuukauden ajan, viime viikonloppuna siis päätty, niin myytiin mesenaatti.me-palvelussa paitsi ennakkoon hostelliöitä, niin sitten myös kaikkea muuta kivaa, kuten teepaitoja, kasseja, matkapäiväkirjoja, brunsseja ja kaikkea semmoista. Meillä oli melkoiset kamppispöhinät käynnissä koko ton kampanjan ajan. Muun muassa jaettiin lakuja ja esitteitä Helsingin keskustassa muutamankin otteeseen. Meillä oli yhden päivän ajan pop-up-kahvila. Sitten ollaan oltu tosi aktiivisia somessa ja päästy onneksemme tosi monen eri mediaan kertomaan itsestämme ja tästä meidän hankkeestamme ja saatu sitä kautta paljon lisää huomiota. Huomio on tärkeää, ihmiset on tärkeitä, kahdestaan me oltaisiin ikinä saatu vietyä sitä edes tähän pisteeseen, missä me tällä hetkellä ollaan. Ja kuin varkain tämä meidän tukijoukko meidän taustalla on kasvanut ja meillä on ihan mahtavia tyyppejä nyt tässä mukana meitä jeesimässä. Ja erityisesti tässä joukkorahoitusvaiheessa tämä joukkovoiman arvo on niin kuin noussut uuteen merkitykseen. Ja joukkovoima näkyy tässä meidän kampanjan lopputuloksessakin. Saatiin lopulta yli 40 000 euroa kerättyä meidän aloituspottia kattamaan. Yli 500 ihmistä osallistui tämän meidän hankkeen rahoittamiseen. Ja nyt kampanja on päättynyt. Meillä on ihan hyvät massit taskussamme ja tästä on nyt tosi hyvä lähteä perustamaan sitten hostelia, jolla on väliä. Kiitoksia. Kiitos.